Valkoiselle. Kyllähän se seisoo, sit vaan ärsyttää ne kärpäset. Joo. Kun toi Tsepe näytti kieltä. Se on niin ihana, kun se aina sellainen. No niin, hyvä Kiia. Onks mä tiellä? Et. Ja rauhassa, Kiia, rauhassa. Rauha. Vää. Ja väliaikatuloksia luokasta 80 senttimetriä. Luokkaa johtaa Pia Järström Tikki, toisena Vanessa Wexström Adel, Sanni Günther Snaike, neljäntenä Antti Turunen Aser, viidentenä Vilma Rossi Savelan Hemonen. Oli kiitos. Ei ennen estettä. Tai oikeastaan esteen päällä. Aika hyvä. Jes, hyvä. Ääks. Suukohin liikaa. Mäkin kadahtelin yhdessä vaiheessa heposen. Ei se mitään. Mäkin Ja on nyt kadahtanut. rauha. Sarjan kompastuskivi. Ei kovaa. Ei. Jes. Hyvä. Sairaan. Nyt se unohtaa tietysti radansa. Niin, Kaarit. Ei unohtaa. No kun Kiialla on yleensä vähän se, että sit kun se menee jonkun pahan paikan yli, sit se unohtaa. Ei unohtanut. Sassi. Hyvä Kiia. Nyt se unohtaa. Se miettii. Mistä mun piti mennä? Joo. Ei, ihan oikealle esteelle Menikö? mennä. Mut se unohti. Kyllä se näki, että se Niin, mietti, että mikä oli seuraava. Tuntuu, että se otti vaan varman tien. Niin Hyvä. sekin voi olla, mutta toisaalta Kiia ottaa yleensä kyllä vähän. Niin ottaa riskejä. Ja se oli ihan sen näköinen, että nyt se oli Vähän kunnolla. enemmän se. Mäkin käännyin tiukemmin. Toi oli hyvä. Se oli hyvä. Hyvä Kiia, hyvä Kiia.